enkä mitään peliriippuvuutta. No kyllä mullakin on ylpeyteni. Kyllä on! What are we supposed to do against a thousand super soldiers? Turpo kiinni. Like I said, we put federal bounds. Sä olet mun isä. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders battlefield without putting them in danger. That means we're shooting the bastard without having to wage war with soldiers. How do we find him? Tyttö, nyt hiljaa. Army Cam implanted a transmitter in his head. Ymmärrän. Asiahan on sitten sille selvä. Assuming it does what it's settled to an abandoned building just up ahead. No sign of sinä any activity kiinni, on the satellite, nyt. But don't take any chances. Niinpä, täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa. All right, move it out. No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Miksi et sä itse lähde? Mulla just nyt alkoi särkeä hirveästi päätä. Joten... Ei muuta kuin lapsien teko. No niin, oot sä täällä? Ovi auki! No niin! Mitä? Hey bro, oh. What took you so long? Osteri Ossi. Try to find a way around. No niin. Ei mulla ole mitään ongelmaa. Avaa! Täällä on asuntoesittely. Ja katsokaapa samalla kaakeleita. Mitä helvet? Mitä? Meni jo! Hei! Missä? Avaa! Tää on joskus aika rähmäkäpälä. Joo, mäkään en muuta täältä mistään hinnasta, mutta... Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Ossi! Avaa! Fomo! Lata, nyt löydy! Näin! No kiitos. Come on. No niin! You ready? Kyllä. Go! Jalka hierontaa. Halusit, että mä tuun mukaan? Mitä helvetti? Sinne meni Osteri Ossi. Hei. Kyllä säkin vielä sen oman kämppäs löydät. Ja vielä pesäpallo mailalla. Just leftovers. Sä oot kyllä aika hupsu. Ja nyt ulos! No niin! No joo, nää talkkarihommat, nää vastaa joskus punttisalitreeni. Ei muuta kuin kauppakirjan teko. Ja punainen, sehän on rakkauden väri. Sinne vaan! Muiden pervojen sekaan. Kivelemään Ossin komeita lihaksi. Kaupalle. Siinä missä... Keittiö. Rotat ja... Keittiö. Torra. Intiimissä turvekylvystä. Puhastellaan. Terve. Ei saa mä tullut huonoa aikaa. No en! Just sopivaa aikaa. Mä kerro asiasta poliisille. No en! Laitetaan kaikki punaisen. Anteeks! Saattaa kuulostaa vähän oudolta, mutta... Sulla unohtui vaihtorahat mun kauppaa. Sitä mä just en halua. Jalka hierontaa. Tuleeko sulla jotain muuta? Oi! Tappomerkki! Sopii yrittää. Ja mene sinä aikaskulussa vaikka hikkaamaan noita... Kaakeleita. Sinne vaan! Missä? Mistä te oikein juorutitte ne selän takana, hä? Perunamuusia. Tukkukuorma. Hei. Tyttö, tuli asiakkaita. Asiakas. Kassakone kilisee niin, ettei ajatuksiaan kuule. Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä tänne. Voi perhanan perhan! Mä olen pitkä kynsi. Ne